Selvä. Kello löi 18.30. Kuittaisiko vaikka Terhi sieltä, että ääni ja kuva näkyy kaikille, etten ihan yksikseni puhelle täällä. Joo, ääni kuuluu ja kuva näkyy. Oikein hyvä, kiitoksia. Tervetuloa MTK Varsinais-Suomen järjestämään maataloustuki-iltaan. Mun nimi on Harri Liven ja juoksutan tätä tilaisuutta. Ja toisena meillä on Terhi Löyste täällä, juoksuttaa myös enemmän allekirjoittanut pääjuoksuttaja täällä, ja Terhi hoitaa muun muassa chattikenttää sitten enemmän. Tilaisuuden taustoista sen verran, että tässä kaikki me viljelijät varmaan havahduttiin tuossa alkuvuonna, kun tehtiin veroilmoitusta, tai viimeistään siinä kohtaa, että maataloustukien määrä olikin hyvin toisenlainen vuodelta 2023, kun oli 2022. No se oli ehkä osittain siinä kohtaa oli myös sitten semmoista tietynlaista harhaa, koska maksatusaikataulut oli muuttunut ja vuoden 2022 tuet oli tavanomaista, voisi sanoa näin niin kuin vähän lainausmerkeissä tavanomaista korkeammat, siellä oli joitakin kriisitukia ja tämän tyyppisiä. Samaaikaisesti muun muassa viljahinta laski tuossa alkuvuonna voimakkaasti, niin moni heräsi siihen, että mihin tässä nyt oikein joudutaankaan ja mennään. Ihan yksiselitteistä keskustelua on käyty, että minkä takia maataloustuet on laskenut. Siihen ei ole olemassa mitään yksiselitteistä syytä se on aika monesta asiasta johtuva, ja sitten se on myös sitten tilan omista valinnoista johtuva asia. Sehän tietyllä tavalla ne omat valinnat, niistä tietyllä tavalla sitten sitä kertyy sitä tukisummaa sitten toisella tavalla mitä aikaisemmin. Eli kovasti tuossa minultakin sitä oli kysytty tuossa alkuvuonna, että tällaista koulutusta, ja kun itse olen pari kertaakin kuullut tuon Lappalaisen Juhan esityksen tai nähnyt sen, niin mietin, että tämä voisi olla jotain sellaista, mitä meidän jäsenille voisi esittää, ja tässä sitä nyt sitten oikeastaan sitten ollaan. No sitten toinen juttu on, että minkä takia pyydettiin toi Nummila Ulla tänne myös sitten, niin tietysti tämä on taas ollut omanlaisensa kevät, ja toisaalta me tiedetään, että meillä on nyt yksi vuosi takana tätä nykyistä CAP-kautta, ja pintalaperusteisten tukien hallinnointi muuttui aika radikaalisti jopa, ja erinäiset muutosmahdollisuudet kasvoivat ihan valtavan suuriksi siihen nähden, mitä ne olivat aikaisemmin ollut. Puhutaan tämän tyyppisistä asioista, kun jotkut käyttää sanaa, että oman tukihakemuksen huoltaminen tai tämän tyyppistä. Niin ehkä hiukan tässä jo, en ole Ullan kanssa puhunut tätä asiaa etukäteen, mutta ehkä tässä hiukan voisi niin toiveena esittää jo myös, että tietysti hallinnolla on ehkä ollut kertynyt sitä kokemusta tässä, että missä viljelijät ehkä sitten eniten sitä apua tarvittisi että sen oman tukihakemuksen huoltamisessa. No, kolmantena asiana tähän kärkeen niin nostaisin ihan tuoreen asian, ja se on tietysti tuo Ruokaviraston yhteistoimintaneuvottelut ja niiden tulos, että siellä on sekä henkilöstön vähennys tiedossa että henkilöstön lomautuksia, ja sehän ryöpsähti se keskustelu nyt tuossa eilen oikeastaan todenteolla, kun ilmoitettiin, että välttämättä ei, tai jäi vähän niin kuin epäselväksi, että ei pystykö sitten Ruokavirasto siihen jatkamaan niin kuin tämän samantyyppistä maksatusaikataulua, mitä vuonna 2023 on jo nyt sitten ollut. Ja siihen, että ei välttämättä ole tähän mitään vastauksia olemassa, mutta ehkäpä Lappalaisen Juha voi kertoa, jos jotain kuuluu, mutta todetaan lyhyesti tai tässä kohtaa näin, että meidän järjestön johto on Juha Marttilan suulla hyvin napakasti asiaan reagoinut, ja eipä tässä tällä hetkellä ole nyt sitten niin kuin sinänsä niin kuin muuta tehtävissä, mutta asia on seurannan alla ja vaatii tietysti MTK:n tarkkaa seurantaa kuitenkin, ja paine on tietysti ehkä sinne ministeriön suuntaan enemmänkin kuin Ruokaviraston suuntaan.
Näin, eli tässä oli näitä niin kuin tilaisuuden taustoja. Sitten mielelläni esittelisin tässä vielä meidän alustajat, eli Lappalaisen Juha keskusliitosta. Voit itse varmasti kertoa tuossa, kun aloitat hetken päästä, niin, ja siellähän tuli kuva, morjesta Iltaa. vaan. Ja sitten meillä on Nummilan Ulla, Liadon Yta päällikkö, morjesta. Tervehdys. Näin. Eli tällaisella vahvalla kaksikolla lähdetään kohta liikkeelle. Ja tilaisuuden kulusta sen verran vielä, että tehdään niin, että alustajat pitävät oman esityksensä ja sitten sen jälkeen voidaan ottaa muutamia kysymyksiä, jos sillä tavoin tulee, mutta vasta sitten sen esityksen jälkeen. Sitten tietysti jatkuvasti voi laittaa sinne chatti tai sinne viestikenttään, voi laittaa niitä kysymyksiä ja kommentteja. Ja todetaan näin, että ei me varmaankaan pystytä vastauksia antamaan kaikki kysymyksiä ollenkaan, tai suurimpaa osa ollenkaan niitä hyviä vastauksia tämän tilaisuuden aikana, niin kootaan niitä vastauksia sitten ja laitetaan ne liiton sivuille sitten myöhemmin, vaikkapa ihan etusivuille linkataan sitten, että sinne meidän tukikoulutussivu-osioon se sitten laitetaan. Sitten tässä olikin jo ilmoitettu, että tilaisuus tallennetaan. Tallennet ei varmaankaan tule sinänsä mihinkään, siellä on siinä on omat vaatimuksensa, että sitä ei varmaan tule mihinkään. Mutta käytännössä vaikkapa ne kysymykset, mitä tulee, niin voidaan todentaa sitten myöhemmin, että mikä se kysymys tarkalleen ottaa sitten olikaan. Näin. Lähdettäisikö tällä tavoin liikkeelle? Eli sitten ensin alustajat ja sitten muutamia kysymyksiä, jos jotain tulee. Ja olkaa aktiivisia myös siellä chattikentässä ja heitelkää sinne. Ja Terhi siellä sitten vastailee ja sitten alustajan jälkeen niin nostelee myös sieltä sitten, että mitä sinne on heitelty tai mitä nostoja tehty, niin koitetaan perkaa sitä sitten jo tämän tilaisuuden aikana. Lopetetaan viimeistään 20:30. Hyvät Teams-kokoukset ja palaverit menee sillä lailla, että aina parempi palaveri, jos lopetetaan etuajassa, että ei ainakaan yliaikaa sitten mennä. Mutta näin näillä aloituspuheilla ja tervetuloa puheilla toivottelen lappalaisen Juhan lauteille. Ole hyvä, Juha. Joo, kiitos Harri. Katsotaan, saanko mä tämän mun esityksen tänne nyt näkyviin ja esitysmuodossa tulemaan. Näkyykö Kaikki nyt kunnossa. koko ruudulla? Kaikki kunnossa. Hyvä, kiitos. Hyvä on, kiitos. Joo, eli Juha Lappalainen, maatalousyrittäjät linjalla Simonkadulla keskusliitossa tutkimuspäällikön nimikkeellä, mutta käytännössä tässä maatalouspolitiikassa aika paljon mukana, että olen tämän valmisteluprosessin nyt ollut tälle ohjelmakaudelle jollain tavalla siinä kokonaisuudessa mukana, mutta enemmän ehkä oma niin kuin vastuualue on tuolla kansallisten tukien ja investointitukien puolella. Ja tämä pohjaesityspäiväys on tuon takia tuollainen, kun tämän olen edellisen kerran pitänyt huhtikuun lopulla ja itse esitys on valmisteltu joskus alkuvuodesta 2023, kun silloin oli ymmärtääkseni vähän samanlaista keskustelua, mitä teillä on nyt tässä ollut kevään aikana, niin oli tuolla Etelä-Pohjanmaan puolella. Silloin se ehkä enemmän liittyi tuonne kotieläinpuolelle tai kotieläintiloihin ja sitten, että he oli vähän samaa niin kuin vastausta vailla, että mihinkäs ne rahat nyt hukku, kun niiden piti lisääntyä. Ja otsikko on sitten vähän siitä johtuen sitten
muotoiltu tähän tilaisuuteen, että miksi peltotuet alenevat, mutta se oli että alun perin, että miksi minun tuet alenevat, että se ei koskenut niin kuin pelkästään peltotukia, vaan siinä oli myös tuo kotieläintuki vähän hahmoteltuna mukana. Ja tämä maatalouspolitiikka, mä nyt tämän nyt muotoilisin, nämä on pitkiä prosesseja ja itse asiassa alkusävelet on kirjoitettu tälle ohjelmakaudelle. Olikohan se 2017 vai 2018 vuoden lopulla, kun komissio julkaisi tiedonantonsa seuraavan ohjelmakauden maatalouspolitiikan sisällöstä. Ja siitä alkoi sitten se vääntö ja 2023 se saatiin toimeen. Niin EU on tavallaan se, joka antaa sen suunnan ja tavallaan kertoo ne niin kuin isot linjat, missä mennään ja mitä pitää muuttaa siinä politiikan sisällössä. Mutta myös sillä kansallisella politiikalla ja päätöksenteolla on niin kuin oma vaikutuksensa ja siihen liittyen niin tuo alun perin Rinteen, mutta sitten myöhemmin Marinin hallitusohjelma on niin kuin keskeinen ohjenuora sitten ollut siihen, että mikä poliittista valmistelua on ohjannut ja mä siihen poimin muutaman kohdan, mitä siellä hallitusohjelmassa lukee. Siellä on paljon pidempi se maatalousosio oli, mutta siellä nyt esimerkiksi on tuo, että hillitään tukien pääomittumista peltomarkkinoille. Mutta että sitten siellä oli myös tuohon edellisen ohjelmakauden loppuun liittyen oli niitä niin sanottuja rahoitusvajeiden paikkauksia. Eli alun perinhän viime ohjelmakaudelle ympäristökorvaukseen oli rahoitusta varattu noin 200 miljoonaa euroa per vuosi. Ja sitten kun 2015 sitoumuksia viljelijät teki, ja silloin oli se poliittinen linja, sanotaanko näin, että silloisen hallituksen se kompromissi sitten oli, että rahat laitetaan suojavyöhykkeisiin ja kasvipeitteisyyteen, niin suojavyöhykkeiden pinta-ala kun laskettiin yhteen ja sitten mitä kasvipeitteisyys vei rahaa, niin päädyttiin sitten lopulta noin 240 miljoonaan, eli se meni 40 miljoonaa vuositasolla pitkäksi, ja se oli melkein vuosittainen ongelma, että sitä rahoitusta sitten etsittiin, koska se kokonaisrahoitus ei lisääntynyt sen maatalouspolitiikan sisällä sen takia, että sitoumuksia tehtiin paljon suuremmalle rahasummalle kuin ajateltiin, ja sitten niitä loppupeleissä paikkailtiin täällä sitten tuossa hallitusohjelmassa, että se oli toista 100 miljoonaa sitten kaiken kaikkiaan, mitä tuohon ympäristökorvaukseen ja luonnonhaittakorvaukseen sitä rahoitusvajetta paikattiin, että sitten oli kansallinen päätös jo sieltä jostakin 2014 vuodelta, että viime ohjelmakaudella olisi pitänyt luonnonhaittakorvauksista säästää semmoinen noin 50 miljoonaa, mutta että sitä sitten erilaisilla lisäbudjeteilla niin kuin lykättiin aina vuosi eteenpäin ja sitten loppupeleissä toisi niin sanottu siirtymäkausi 2021-2022 paikattiin niillä EU-elpymisvaroilla ja tällä hallitusohjelmalla sitten paikattiin sen 20 vuoden tilannetta. Ja oikeastaan sama koski sitten luomun tilannetta, että sinne piti raapia melkein joka vuosi ohjelmakauden lopulla lisää rahoitusta. Ja sitten kun tultiin tälle ohjelmakaudelle, niin periaatteessahan siellä EU-rahoitus kokonaisuudessaan, niin se hieman kasvoi, mutta sitten vastaavasti se kansallinen rahoitus hieman sen kokonaisuuden sisällä pieneni. Ja jos mä lähden tuosta EU-tulotuesta, eli puhutaan ykköspilarista tai suorista tuista, se on kokonaan EUn rahoittamaa tukea, niin sen summa hieman kasvoi siitä siirtymäkaudesta tai vuosista 2021-2022, mutta tämä on suurin piirtein samalla tasolla, mitä se oli edellisellä ohjelmakaudella. Ja tämä raha on käytännössä sellainen, että se jaetaan aina niin kuin kokonaisuudessaan, että ne yksikkötuet vähän elää sitten sen mukaan, että miten viljelijät hakee tai ilmoittaa eri toimenpiteisiin niin kuin eläimiä tai hehtaareita, kun sitten taas nämä niin sanotut kakkospilarin tuet, jotka on siellä vanhassa maaseudun kehittämisohjelmassa, niin siellä sitten on se yksikkötuki kiinteä ja
sitten käytännössä se, että minkä verran viljelijät tekee sitoumuksia tai hakee johonkin toimenpiteeseen tukea, niin se on sitten enemmän niin kuin hallinnon murhe etsiä sitä rahoitusta sinne, jos haetaan suuremmalle pinta-alalle tai eläinmäärälle kuin mitä koko ohjelmakaudelle on niin kuin rahoitusta ajateltu. Ja se, mitä tuli EUn puolelta tähän uuteen maatalouspolitiikkaan tai tämän politiikan sisältöön, niin muistatte sen dian siitä 9 eri tavoitteesta, ja sitten käytännössä siellä politiikan sisällä oli tämä niin sanottu uusi vihreä arkkitehtuuri, niin se vihreä arkkitehtuuri oli sen EU-pään merkittävä uudistus tähän kuluvalle ohjelmakaudelle, ja se johti siihen, että tuolta niin sanotun EU-tulotuen tai suoran tuen puolelta niin tuli sen vanhan viherryttämisen ja tukioikeuden tilalle niin sanottu ekojärjestelmä. Sen lisäksi siellä tuli se niin sanottu uudelleenjakotuki, ja se tukioikeus sinällään niin kuin hävisi kokonaisuudessaan, ja sen tilalle tuli sitten niin sanottu perustulotuki. Ja kun sinne ekojärjestelmään siirrettiin niitä toimenpiteitä tai rakennettiin sitä toimenpidekokonaisuutta, niin käytännössä ympäristökorvauksen puolelta siirrettiin niitä toimenpiteitä sinne ekojärjestelmään, ja sitten tuo ympäristökorvauksen rahoitus oikeastaan sitten mitoitettiin sen mukaan jo, mitä oli 2015 siihen rahoitusta varattu, että siellä niin kuin periaatteessa 40 miljoonaa se kokonaisrahoitus tai mitä on rahaa varattu, niin se pieneni. Sitten poliittinen prioriteetti on varmaan ollut toistakymmentä vuotta saada luomualaa lisää, ja se näkyy myös siellä hallitusohjelmassa ja käytännössä konkretisoitu sitten sillä tavalla, että se kokonaisrahoitus, mitä luomulle varattiin, niin se on keskimäärin ohjelmakaudelle noin 76 miljoonaa euroa vuodessa. Tuo 65 on viime ohjelmakauden niin kuin lopun tilanne, eli 2015 lähdettiin luomussa noin 30 miljoonasta liikkeelle, eli se luomutuen menekki käytännössä niin kuin tuplaantui sen edellisen ohjelmakauden aikana. Eläinten hyvinvointikorvauksessa oli vähän samanlainen tilanne edellisen ohjelmakauden aikana, että se lähti sieltä 50 miljoonasta ja kasvoi pikkuhiljaa sitten sinne 60 miljoonan päälle, ja sitten tälle uudelle ohjelmakaudelle on varattu se 74 miljoonaa niin kuin vuositasolla. Ja kun pilataan niin kuin nollasummapeliä, niin se käytännössä sitten tarkoitti sitä, että jostakin joudutaan tinkimään, ja luonnonhaittakorvauksesta sieltä sitten poistui tämä niin sanottu kotieläinkorotus. Sen määrä oli noin 50 miljoonaa euroa, mitä sitä on kotieläintiloille maksettu, ja siitä sitten luvattiin kompensaatiota 50%, ja siitä johtuu tuo kansallisen tuen 20 miljoonan euron korotus, eli se on kotieläintiloille kompensaatiota sinne luonnonhaittakorvauksen kotieläintilan korotuksen poistumisesta, ja osittain sitten myös johtuu siitä, että sitä oli tarkoitus tuolta eläinten hyvinvointikorvauksen kautta kompensoida yksi maha, sille se osittain vaikutti tuohon EHK-rahoitukseen, mutta käytännössä se ei sitten sieltä toteutu. Ja tässä nyt lopputulema on sitten se, että niin kun nämä tulotuet tai viljelijätuet, niin niiden vuotuinen määrä on noin 20 miljoonaa euroa pienempi kuin mitä se oli niin kuin edellisen ohjelmakauden lopulla vuositasolla, mutta tässä on nyt sitten huomioitava se, että tuo 22, kun tiedetään, että mihin viljelijät on sitoutunut, niin se oli suurin piirtein se summa, mitä käytettiin, ja sitten tämä 23 vuosi oli niin kuin arvio, että mihin sitten viljelijät sitoutuu niissä uusissa toimenpiteissä, mutta toteumahan jäi erityisesti tuon ympäristökorvauksen osalta pienemmäksi, eli siellä suojavyöhykkeiden pinta-ala pieneni murto-osaan, oikeastaan niin kuin murto-osaan siitä, mitä se oli, ja siitä johtuen tuo ympäristökorvauksen menekki ei ollut viime vuodelta ei tule olemaan 200 miljoonaa. Toinen on sitten ympäristösopimukset, eli niiden pinta-ala jäi ennakoidusta tai tavoitteesta, niin se myös pienentää ympäristökorvauksen menekkiä. Ja samoin luomu jäi sitten tuosta summasta, kun luomuala pieneni, ja sitten myös luomukotieläintilojen pinta-ala sitten myös pieneni, eli se luomun menekki ei niin kuin toteutunut lähellekään tuon arvioidun mukaisena. Ja tuossa nyt sitten pikkasen
vielä kerrattuna sitä, että miksi se niin kuin kokonaisuus sitten näyttää eri tasolta tai miksi se tilatasolla näyttää niin kuin erilaiselta, että se EHK on siellä se muuttu, luomun määräraha tavallaan niin kuin otti tai leikkasi sitten muilta tuilta sitä määrärahaa ja sitten se kotieläintiloilla näkyy se muutos sitten sen kautta, että sitä sitten tuotantosidonnaisen tuen kautta on pyritty sitä peltotukien alenemaan niin kuin kohdentamaan. Ja sitten myös nuorille kohdennetaan siellä EU-tukien puolella hieman aiempaa suurempi kokonaismääräraha. Ja sitten se vihreä arkkitehtuuri on se niin kuin iso muutos. Ja siellä ehkä erityisesti sitten se talviaikaisen kasvipeitteisyyden sinällään niin kuin järjestelmämuutos, mikä niin kuin tilatasolla vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Ja kun Harri mainitsi tuossa alussa siitä maksatuksista, niin se on totta, että jos vertaa vuosia 2022 ja 2023, niin siellä on huoltovarmuuspaketista noin 50 € hehtaarille ylimääräistä siellä lokakuun 2022 luonnonhaittakorvauksessa ja sitten 2023 vuoden maksatuksia kasvinviljelytiloillakin siirtyi merkittävä määrä tämän kuluvan vuoden puolelle, eli nyt pitäisi ensi viikolla olla noin 50 € hehtaarille tulossa maksatuksia, kun on perustulotuen loppuosa. Sitten siellä on uudelleenjakotuen loppuosa, tuotantosidonnaisten tukien loppuosa. Sitten talviaikainen kasvipeitteisyys on se niin kuin merkittävin, mikä siellä on se 40 € hehtaarille. Eli periaatteessa oikeampi olisi ehkä verrata sitten, että mikä on se, jos ajattelee verokirjanpitoa, niin pitäisi verrata vuosia 2021 ja 2024, niin ne olisi niin kuin paremmin vertailukelpoisia. Sitten siellä suorien tukien puolella, eli kun nyt puhutaan tukioikeuksista tai perustulotuesta, niin ne pelisäännöt tulee niin kuin EU-päästä, niihin ei pysty kansallisesti vaikuttaa. Ja aiemmin se tukioikeuksien määrä oli niin kuin rajattu ja siellä sitten uusille viljelijöille ja nuorille viljelijöille lähinnä jaettiin kansallisesta varannosta tukioikeuksia. Niin nyt kun tukioikeuksista luovuttiin, niin kaikki maatalousmaa, mitä viljelijät vuosittain ilmoittaa, niin se on oikeutettu näihin suoriin tukiin. Ja tarkoitti viime vuonna sitä, että sinne tuli semmoinen 30-40 000 hehtaaria uutta pinta-alaa sitten sen perustulotuen piiriin. Ja sitten myös tämä ekojärjestelmä nuorten viljelijöiden tuki, uudelleenjakotuki, niin se maksetaan kaikelle niin kuin pellolle. Eli siellä ei ole sitä korvauskelpoisuuden vaatimusta. Ja tämä nyt sitten enemmän vaikutti siellä pohjoisen tuen puolella, eli siellä oli enemmän niitä raivioita, ja kun määrärahat on jaettu erikseen etelä- ja pohjoisen välille, niin se leikkasi sitten sitä perustulotukea siellä pohjoisen puolella. Ja sitten tietysti sitä luonnonhaittakorvauksen ja myös vähän ympäristökorvauksen määrärahaa vei se niin sanottu karttaharjoitus tai peltolohkorekisterin laadun parantaminen, jossa sitten niitä pieniä tukikelvottomia aloja liitettiin siihen korvauskelpoiseen lohkoon noin 15 000 hehtaarin pinta-alan edestä. Ja sitten toinen, mikä vaikuttaa myös, tai yksi asia on tämä vastikkeellisuus, eli se ympäristökorvauksen määräraha on pienempi, mutta sitten taas toisaalta ne toimenpiteet ei siellä juuri niin kuin muuttunut, että siellä tilakohtaisen toimenpiteen tukitaso tai korvaustaso on alempi, ja sitten niiden lohkokohtaisten niin on käytännössä, että ne on suurin piirtein samoja korvaustasoja kuin edellisellä maakaudella tai hieman alempia. Ja sitten se niin sanottu suorien tukien vanha viherryttäminen, joka nyt käytännössä edellytti sitä 2 tai 3 viljelykasvin pitämistä, ja sitten käytännössä oli EPA-vaatimus Varsinais-Suomessa, niin sen tilalle tuli se niin kuin ekojärjestelmä ja tuli paljon uusia ympäristövaatimuksia, mutta että se käytännössä rahamäärä niin kuin pysyi ennallaan. Ja toi ekojärjestelmän määräraha, mikä siihen varattiin, niin se oli alun perin 86 miljoonaa, mutta viime syksyn takia
mä ehkä nyt sanoisin, että se varmaan johtui siitä syksyn märistä olosuhteista, niin meillä oli se tilanne, että toi talviaikaisen kasvipeitteisyyden ala oli poikkeuksellisen suuri, niin käytännössä tuon ekojärjestelmän kokonaistukimenekki oli noin 90 miljoonaa. Ja sitten tämä on, mitä on niin kuin tilatasolla vaikea ymmärtää, kun EU:ssa on poliittinen tavoite, että kohdennetaan tukea pienille ja keskisuurille tiloille, niin sitten tulee tämmöinen uudelleenjakotuki, jossa maksetaan se 20 euroa tai vajaa 20 euroa siihen 50 hehtaariin asti, niin tämä on niin kuin se sitten, että miten tämä poliittinen tavoite näkyy niin kuin tilatasolla. Ja tuossa nyt sitten kertauksena vielä se, että miten se vaikutti niihin suoriin tukiin. Tuossa on sinisellä laitoin tuonne loppuun sitten, että mitkä ne niin kuin lopulliset summat on, että noi on reilun vuoden takaa tai 1,5 vuoden takaa mun arvioita, mitä on punaisella. Ja se tukioikeuden arvo, mikä etelässä oli pikkasen alle 200 euroa, niin nyt se on sitten 137 ja 35 on niin kuin viime vuoden osalta sitten se lopullinen perustulotuki, mitä maksetaan. Ja tuo summa vaihtelee vuosittain, eli siellä on pikkasen määräraha muuttuu, mutta sitten kun pinta-alat muuttuu, niin sillä on vaikutusta myös siihen lopulliseen yksikkötukeen. Sama oli aikanaan sen tukioikeuden osalta. Sitten se uudelleenjakotuki toteutuu hieman suurempana kuin ennakointi, eli se on pikkasen alle 20 euroa ja se maksetaan sille 50 hehtaaria. Ja nuorten viljelijöiden tuki, siellä on nuorten viljelijöiden pinta-ala tai sanotaanko näin, että nuorten viljelijöiden hallinnassa oleva peltoala ennakoitua pienempi, niin se 88 euroa oli niin kuin alakanttia arvioitu ja se on 95 euroa 40 senttiä sitten mitä maksetaan siihen 150 hehtaariin asti nuorten viljelijöiden osalta. Ja samoin sitten tuolla peltokasvien puolella siellä oli hallinnon arvio, että se olisi ollut mennyt yli 140 euron per hehtaari, mutta että sitten valkuaiskasviala oli viime vuonna selvästi aiempaa suurempi, niin se sitten pienenti tuota yksikkötukea. Ja sitten siellä oli ehkä tällainen sitten pieni lapsus tai virhe jäänyt, että siellä oli palkkio-oikeuttava kasvi myös auringonkukka ja ristapeltoja, kun oli auringonkukkaa tai maisemapeltoja paljon viime vuonna, niin se sitten leikkasi hieman tuota tukea. Luonnonhaittakorvauksen tässä olen jo pariin kertaan käynyt läpi, eli se koski kotieläintiloja se muutos ja kasvinviljelytilojen osalta se korvaustaso pysyi ennallaan ja tavallaan on niin kuin, miten mä nyt sen sanoisin, eli se on korkeampi tukitaso kuin mitä 2015 oli arvio, että kun sinne oli kohdistettu se 50 miljoonaa leikkaus, niin se on aikanaan onnistuttu välttämään ja nyt sitten on tähän tietoon, niin ei ole paineita tällä ohjelmakaudella tuohon yleiseen luonnonhaittakorvauksen tasoon. Ympäristökorvauksessa tilakohtainen toimenpide aleni 9 euroa tavanomaisten kasvien osalta ja puutarhakasvien osalta 87 euroa. Ja tietysti erikoiskasveista niin kuminaa koskee tuo muutos tuosta 200-113 euroa. Ja sitten tuossa nyt näkyy, tuossa nyt ympäröity tuo ehdollisuus, mutta että käytännössä nyt sitten, mitä tuolla tulee tuolla vihreässä arkkitehtuurissa, niin ne euromuutokset on sitten, mitä nyt on vielä kertomatta, niin ne on tuossa kakkospilarin ympäristökorvauksessa ja sen muutoksissa. Eli käytännössä tuo viherryttämistuki ja täydentävät ehdot, niin niiden ehdot meni tuonne ehdollisuuteen, mutta että sitten viherryttämistuen rahat meni tuonne ekojärjestelmään, eli siellä tuli selvä niin kuin kiristys niihin toimenpiteisiin, joka tuli käytännössä Brysselistä, että sitä ei kansallisesti pystynyt muuksi muuttamaan. Ja sinne toimenpiteisiin sitten tuli tänne ympäristötoimenpiteisiin. Viime vuonna lanseerattiin tämä niin sanottu sekoitustaulukko ja siellä sitten voi lohkokohtaisesti valita niitä toimenpiteitä samalle lohkolle. Ja sen ekojärjestelmän osalta niin se kasvipeitteisyys muuttui
kokonaisuutena, että siellä ei enää ole niin kuin, tai ylipäätään kohdentamista ei tehdä niin kuin aluetasolla, vaan se kohdentaminen tehdään niin kuin lohkotasolla, ja se on yksi niin kuin semmoinen isompi sisältömuutos, mikä tälle kaudelle tuli, ja sitten tietyllä tavalla yksinkertaisesti sitä järjestelmää, ja tarkoitti sitten sitä, että toimenpiteestä maksetaan niin kuin sama korvaus koko maassa. Ja tuo talviaikaisen kasvipeitteisyyden osalta, niin se varmasti näkyy erityisesti siellä viljapuolella, koska aiemmin oli se niin kuin pyrittiin tiettyyn prosenttitasoon ja sitten se talviaikaisen kasvipeitteisyyden korvaus maksettiin sille viljelylle pellolle. Eli siihen luettiin hyväksi sitä kasvipeitteisyyttä niin kuin korottamaan esimerkiksi niin kuin kesannot, EFA-alat, mutta sitten ja myös sitten 20% sitä kevennettyä muokkausta, joka uudesta järjestelmästä jäi pois. Eli siihen kelpaa ainoastaan se aito kasvipeite, ja sitten kun se maksetaan niille lohkoille, jotka on kasvipeitteisiä, niin se niin kuin järjestelmä muuttuu ihan oleellisesti. Ja tuo muutos oli tarkoitus, tai tämä nykyinen muutos oli tarkoitus tehdä jo silloin 2015 uudistukseen, mutta että silloin Ruokavirasto tai silloinen MaVi nousi vastaan sitä, että he ei pysty sitä valvomaan, että se vie niin kuin liikaa valvontaresursseja, niin sen takia sitten mentiin niin kuin askel taaksepäin ja tuli tai ne niin sanotut prosenttitasot säilyi ja sitten eri prosenttitasoille eri korvaus. Ja tämä pinta-ala, niin kuin sanoin, että tavoite oli 1,4 miljoonaa hehtaaria, sillä toteutuisi tuo 50 € hehtaarille, ja kun mentiin 1,8 miljoonaa hehtaariin, niin se tarkoitti sitä, että kun on määritelty yksikkötuolen vaihteluväli, niin se meni sinne alarajalle 40 €. Luonnonhoitonurmet toteutui hyvin tarkkaan sen mukaan, mitä oli tavoite, ja niistä maksetaan se 65 € hehtaarille. Vierantusnurmet jäi selvästi pienemmäksi se pinta-ala kuin mikä oli tavoite, että se oli reilu 1/3 tuosta 30 000 hehtaarista, mutta sitten sillä sen toimenpiteen määrärahalla on nyt sitten rahoitettu talviaikaista kasvipeitteisyyttä ja myös monimuotoisuuskasveja, eli monimuotoisuuskasveille oli tavoitepinta-ala 25 000 hehtaaria, ja sillä pinta-alaa toteutuu toi 300 € hehtaarille, ja monimuotoisuuskasvien pinta-ala oli viime vuonna yli 40 000 hehtaaria, ja siitä johtuen sitten se yksikkötuki on siellä alarajalla 270 € hehtaarille, ja en näe oikeastaan mitään muutosta, miksi tuo monimuotoisuuskasvien pinta-ala pienenisi merkittävästi tänä vuonna. Että on hyvin todennäköistä, että se on se 270 se tukitaso sitten myös tänä vuonna. Talviaikaisen kasvipeitteisyyden osalta tilanne voi olla toinen, että siellä tullaan lähemmäksi sitä 1,4 miljoonaa, ja sitten yksikkötuki kuluvalta vuodelta olisi hieman suurempi kuin tuo 40 €, mitä sitten viime vuonna tulee maksuun. Ja tuosta kasvipeitteisyydestä kävinkin jo niin kuin läpi, eli siellä oli se muutos, mikä tuli sitten edellisen ohjelmakauden alkuun, ja siellä oli myös sitten se muutos sitten edellisellä ohjelmakaudella, että kun se määräraha ylittyi kasvipeitteisyydessä silloin 2015, niin oli vaihtoehtoina, että leikataan niitä niin kuin yksikkötukitasoja tai sitten rajoitetaan sitä pinta-alaa, mitä voidaan ilmoittaa kasvipeitteiseksi, ja silloin sieltä suljettiin tämä niin sanottu hömppä pois, eli luonnonhoitopelloille ei maksettu talviaikaisesta kasvipeitteisyydestä eikä maksettu niin kuin kesannoille ja vastaaville, mutta se oli niin kuin lähinnä sitten satokasveille, mitä maksettiin, mutta että kova kritiikki tuli sitten tuostakin, että kun sitä kohdennettiin sinne niin sanottua aitoa viljelyä, ja nythän se muuttui sitten tälle kaudelle, eli sitä maksetaan niin kuin kaikelle maatalousmaalle, joka on kasvipeitteistä sitä käyttötarkoituksesta riippumatta, ja se on yksi tekijä sitten, mikä tätä kokonaisuutta ja eri pellon käyttösuhteiden niin kuin keskinäistä kannattavuutta niin kuin muuttaa.
Tuossa on sitten ympäristökorvauksen lohkokohtaiset toimenpiteet, eli tuo kiertotalouden edistäminen, sen käytännössä sama toimenpide kuin edellisellä kaudella, mutta korvaus hieman alempi. Ja sitten suojavyöhykkeissä selvästi niin kuin aiempaa tiukemmat rajoitukset sen suhteen, että mitä sinne voi ilmoittaa, plus sitten lisäksi, että yksikkötuki on pienempi. Turvepeltojen monimuotoisilla nurmilla on aiempaa korkeampi tukitaso, mutta siellä on sitten myös sadonkorjuuvelvoite ja ohjelmakauden aikana tai sitoumuskauden aikana sitä ei saa muokata sitä peltoa. Mutta että näyttäisi vähän siltä, että ei se ole oikein houkutteleva edelleenkään tuollakaan niin kuin korvaustasolla. Keräjäkasvien osalta korvaustaso säilyi suurin piirtein ennallaan, mutta sitten pinta-alan rajoitetta tilatasolla niin kasvatettiin 5%, että voi ilmoittaa hieman suuremman pinta-alan sinne. Ja sitten käytännössä, mitä ympäristökorvaukseen tuli uutta, niin oli tämä maanparannuskasvitoimenpide niin kuin kaikille viljelijöille, joilla on yksivuotisia kasveja. Että se oli aiemmin rajattu vain perunalle, sokerijuurikkaalle ja avomaan puutarhakasveille. Mutta samalla sitten se korvaustaso pieneni selvästi siitä aiemmasta, ja tämä oli sellainen toimenpide, jota ei ainakaan viime vuonna käytetty läheskään sitä pinta-alamäärää niin kuin koko maan tasolla, mikä oli tavoite. Siinä ehkä olennainen ympäristökorvauksesta, mutta sitten kun näitä ekojärjestelmän suorien tukien ympäristökorvauksen muutoksia lähtee viemään niin kuin kasvitasolle, niin siellä nyt tullaan sitten siihen, että viljan osalta esimerkiksi ympäristökorvauksen tilakohtainen toimenpide, se on se 9 € alempi. Kasvipeitteisyyden osalta se on niin kuin joko tai tilanne, kun aiemmin se oli jotain 0 ja 54 € välillä. Keräjäkasvi pysyy niin kuin ennallaan, niin tarkoitti sitten sitä, että jos enimmillään edellisellä ohjelmakaudella Varsinais-Suomessa oli noin 250 € nämä vapaasti valittavat toimenpiteet viljalle, niin se on noin 230 tässä uudessa järjestelmässä. Ja sitten jos on esimerkiksi sellainen vilja, joka on muokattu syksyllä, niin aiemmin sille maksettiin se tilakohtainen toimenpide ympäristökorvauksesta ja sitten kasvipeitteisyys jotakin 0 ja 54 € välillä, mutta että se 20% nyt varmaan tilatasolla tuli täytettyä. Vaikka sillä kevennetyllä muokkauksella, niin silloin se oli 4 €, mutta että jos se oli se kasvipeitteisyys 80%, niin sehän meni yli 100 €. Silloin se syksyllä kevyt muokattu kevätvilja, mutta nyt uudessa järjestelmässä, jos sitä muokkaa syksyllä, niin sille ei makseta kasvipeitteisyydessä ollenkaan. Ja sitten vastaavasti luonnonhoitopelto saa sen kasvipeitteisyystuen, samoin kuten kumina saa ja sai sen edellisessä järjestelmässä. Maanparannuskasville maksetaan kasvipeitteisyydestä, jos se pidetään kasvipeitteisenä talven yli. Samoin tietysti nurmi. Turvepeltojen nurmessa siellä on tukiehtoja vaatii, että se on kasvipeitteinen, niin sille ei makseta, mutta sitten myös vieraantusnurmi ja monimuotoisuuspelto tuli kasvipeitteisyystuen piiriin, jossa ne ei aiemmin ollut, niin tämä on yksi mikä niitä muutoksia tähän kokonaisuuteen tekee. Ja sitten jos laskee näitä niin sanottuja vakiotukia yhteen, niin perustulotuki se 199, kun se tippuu sinne noin 140 tai viime vuodelta hieman alle, luonnonhaittakorvaus pysyy ennallaan, ympäristökorvauksessa se 9 € muutos, niin tarkoittaa sitä, että tavallaan ilman vapaaehtoisia toimenpiteitä tai lohkokohtaisia toimenpiteitä se noin 470 € tukitaso tippuu sinne 400 € tasoon, ja tämä muutos niin kuin tapahtui niin kuin koko maassa. Ja sitten miten viljelijä valitsee niitä lohkokohtaisia toimenpiteitä, niin se vaikuttaa sitten siihen, että mikä se kokonaistukisumma on, mitä sille kullekin lohkolle sitten maksetaan. Ja tuossa on nyt sitten yritetty vähän hahmottaa sitä, että mitä se vaikuttaa erilaisissa tapauksissa. Että jos on syysvilja, niin sellainen tilanne, että jos on alle 50 hehtaaria pinta-alaa, niin siellä on se uudelleenjakotuki mukana, niin se on noin 20 €, mikä se muutos siinä tukitasossa on. Jos kasvipeitteisyys on esimerkiksi 40% ollut niin kuin
edellisen ohjelmakauden aikana, jolloin se oli 18 € hehtaarille. Ja nyt jos se on sitten, nyt se täyttää sen kasvipeitteisyysvaatimuksen, niin se on se 50. Ja sitten jos on pinta-ala yli sen 50 hehtaaria, ettei makseta tätä uudelleenjakotukea, niin se tippuu noin 450 ja silloin on pikkasen vajaa 40 € se ero siihen edellisen ohjelmakauden tukitasoon hehtaaria kohden. Sitten jos on syysmuokattu kevätvilja, niin siellähän vastaavasti on tilanne ollut se, että jos on ilmoittanut sinne esimerkiksi keräjäkasvin ja ollut se 40% kasvipeitteisyys, niin se kokonaistukitaso on mennyt sinne noin 590. Ja sitten jos pinta-ala on ollut yli sen keräjäkasvin rajoitteen 25%, niin sitten se on tippunut siihen 490 €. Niin nyt tilanne on sitten se, että jos se edelleen muokataan syksyllä, niin siellä on se keräjäkasvitoimenpide, mutta sitten jää kasvipeitteisyys pois. Ja sitten uudelleenjakotuki, jos se menee yli sen 50 hehtaarin, niin sitten ollaan tuossa 520 paikkeilla, mutta sitten se tippuu 402 € taas siihen 400 € sitten jos se muokataan syksyllä. Ja sitten jos muokkaus tehdään keväällä tai on suora kylvönä, niin sitten taas se muutos edelliseen ohjelmakauteen verrattuna on jonkin verran pienempi. Ja sitten jos verrataan näitä erilaisia niin kuin nurmitoimenpiteitä, niin edellisellä ohjelmakaudellahan niin sanotulla kohdentamisalueella, eli etelä-AB-alueella, niin luonnonhoitopellon tukitaso meni sinne pikkasen vajaaseen 520 €. Nyt se jää alle 500 € ja on siellä 470-490 € paikkeilla silloin, jos sille maksetaan kasvipeitteisyys, että se on talven yli kasvipeitteinen. Vieratusnurmi oli edellisellä ohjelmakaudella kesantoa lukuun ottamatta nurmivaihtoehdoissa tukitasoltaan heikoin. Nyt se tilanne muuttui, että se on käytännössä tukitasoltaan paras, mutta että siellä on sitten se siemenvaatimus 4 kasvista. Ja se tulee sieltä, että ekojärjestelmän kautta maksetaan tuo 80 € plus sitten se täyttää sen kasvipeitteisyyden edellytykset, eli sille maksetaan myös se 50 € kasvipeitteisyydestä, niin se menee sinne 500 € paikkeille. Kun sitten vastaavasti satonurmi tippuu sieltä 490 € sinne 470-450 € pintaan, eli periaatteessa noista 3 nurmivaihtoehdosta uudella ohjelmakaudella satonurmi on kaikkein heikoin. Ja sitten vastaavasti se viherkesanto, sille ei maksettu kasvipeitteisyydestä edellisellä ohjelmakaudella, nyt sille maksetaan, niin sen tilanne muuttuu tai säilyy ennallaan, vaikka uudelleenjakotuki jäisikin pois, eli se on siellä noin 400 € pinnassa sitten se kokonaistukitaso. Ja sitten on näitä vähän erilaisempia vaihtoehtoja, ja tuossa nyt ehkä on yksi tekijä, joka selittää sitä suojavyöhykkeiden tilannetta, eli se meni sinne 900 € tasoon edellisellä ohjelmakaudella, ja nyt se on siellä 700 € pinnassa, eli suurin piirtein samassa kokonaistukitasossa, missä on niin kuin monimuotoisuuspellot, ja käytännössä ne taitaa riistapeltoja ja auringonkukkaa ne varmaan viime vuonna suurimmaksi osaksi oli. Eli tuossa nyt sitten pitää huomioida, että tuossa ekojärjestelmä toteutuu sen 270 mukaan tai toteutui, niin se silloin tarkoittaa sitä, että se jää myös alle 700 € kokonaisuudessa. Ja sitten maanparannuskasvi on siellä 650 € paikkeilla. Ja tästä nyt tullaan sitten siihen kokonaisuuteen, että jos viljelijä 22 ja 23 oli niin kuin kasvilajit, mitä oli viljelyssä, ja pinta-alasuhteet näiden kasvilajien välillä oli samat, niin kyllä se silloin käytännössä tarkoittaa sitä, että se kokonaistukisumma on pienempi vuodelta 2023 kuin mitä se oli 2022. Mutta että sitten jos muuttaa pellon käyttöä ja nämä kasvilajisuhteet vaihtuu tai sitten muuttaa muokkaustapoja, niin sitten tilanne niin kuin muuttuu ja voi olla niin kuin se
kokonaistilanne, että kokonaistukisumma on niin kuin lähempänä sitä aiempien vuosien tasoa tai 22 tasoa, jos sitten vähentää sieltä 22 vuodelta sen niin sanotun huoltovarmuuspaketin 50 € hehtaarille pois niistä 22 vuoden tuista. Mutta tässä oli minun alustus. Kiitoksia. Kiitoksia Juha. Nyt on pakko palata noihin. Onko mahdollista, että jäit ihan niin kuin näkyville ja kuuluville tähän näin, jos tässä tulee keskustelu perään. En tainnut olla ihan väärässä, kun tuossa alussa totesi, että pienistä puroista viljelijän valinnoista tämä on, että onhan tässä valtava paketti. Edelleen on uutta sulateltavaa, vaikka taisin kuulla tämän nyt 3. kertaa tämä jo, mutta on tässä aina joka kerta oppinut uutta. Tehdään nyt niin tässä kohtaa, että annetaan, siellä on nämä Pyhärannan Mikko ahkeronut siellä chattipalstalla, annetaan Terhille tässä kohtaa puheenvuoro toisena puheenjohtajana. Ole hyvä Terhi. Joo, kiitos. Tässä on nyt Mikolla on niin laajat kysymykset tuolla alkuun, niin otetaan täältä tämmöinen napakka kysymys tässä tilaisuudessa, eli miten eläinten hyvinvointikorvauksen jakosuhteet eri eläinlajien kesken ovat muuttuneet 2022 verrattuna vuoteen 2023? Mulla ei ole siitä tietoa, miten se lopullisesti meni, mutta että se ennakkoarvio tai ennakkoanalyysi, mikä meillä oli, niin on se tilanne, että kananmunassa taisi olla, oliko se niin, että kananmunatiloilla oli suurin piirtein niin kuin mahdollista päästä samaan, jos ottaa kaiken mahdollisen, siipikarjatiloilla se jää, tai niin kuin broilertiloilla se jää pienemmäksi, sikatiloilla on sitten se, että jos on vapaa porsitus, niin se tukitaso voi jopa niin kuin nousta tai nousee, mutta käytännössä sikatiloilla muuten pienenee. Sitten naudanlihapuolella emolehmien osalta tilanne parani. Sonnien loppukasvatuksen osalta se todennäköisesti myös parani. Teurashiehoilta jäi toimenpide pois kokonaan. Se heikkeni se tilanne. Ja sitten välikasvatuksessa, niin kuin vasikkatiloilla, niin tilavaatimukset tiukkeni paljon. Että siellä niin kuin heikkeni selvästi. Ja sitten maidon osalta, niin jos pystyy sitä laiduntamistoimenpidettä toteuttaa, niin se todennäköisesti se kokonaisuus niin kuin hieman parani. Mutta että se on niin tilakohtaista, että siitä on niin kuin, toisilla tiloilla se toimii ja toisilla tiloilla se ei toimi, mutta että korostan nyt sitä, että mä en ole nähnyt sitä niin kuin 1 000 000 € jakaumaa, että miten se käytännössä meni, että mä oon vaan nähnyt, niin kuin, että minkä verran tiloja mihinkin toimenpiteeseen tai minkä verran minkäkin tuotantosuunnan tiloja niin kuin sitoutui, ja se määräraha ei tullut ihan täysin käytettyä, mutta lähelle. Eli se oli niin kuin sen osalta tilanne selvästi parempi, sen määrärahan meneekin tai käytön osalta kuin mitä luomussa. Sitten voitaisiin Harri varmaan jatkaa, jos tulee yleisökysymyksiä. Mikki. Pistetään se kuuluisa mikrofoni auki. Eli aloitetaan uudestaan. Eli jos tulee nyt kysymyksiä Juhalle, niin nyt olisi oikein hyvä hetki nostaa kättä ylös sitten. Tuohon voisin kommentoida, kun tuolla oli tuo 95 varojen jakautuminen, niin silloinhan tilanne ja tuenmaksuperusteet oli ihan niin kuin erilaiset ja meillä oli enemmän niin kuin tukialueita, mutta että tämä aluejako 2006 kohan tuli tämä nykyinen tai se edellinen niin kuin tukioikeusmalli, niin silloin on määrärahat jaettu niin kuin alueiden kesken. Hyvä.
Selvä, täällä on Mikolla käsi pystys, ole hyvä. Nyt ei Mikko kuulu mitään. Eikä kuulu vieläkään. Selvä, Mikko. Vastaan mennään eteenpäin. Selvä, sitten siellä on Ari. Ole hyvä, Ari-Pekka. Ole. Nyt näkyy paremmin, että Ari-Pekka. No niin, ole hyvä. Joo, taitaa kuulua. Kuuluuko? Kyllä kuuluu, ole hyvä. Mulla on mikrofoni kunnossa, joo. Tuossa kun tämä vyyhti, mikä tässä on, niin tämä on hyvin vaikea niin kuin käsittää, niin kuin toiminnanjohtaja tuossa sanoi kanssa, että aina tulee uusia asioita ja niin poispäin, mutta yksi totuus, mikä tässä on niin Etelä-Suomen kasviviljelytiloilla on tuet tippunut aika radikaalisesti, ja se aina tulee yllätyksenä kuitenkin siinä, kun ajateltiin, että kokonaispotti kumminkin maataloustuista ei tippunut jokseenkin, oliko se nyt 3% vai mitä se on. Ja sitten niin jos sä, Juha, kuuntelet tämän niin jälkeenpäin toisen kerran, niin aina kun eläinten tuista kysymys, niin aina puhutaan MTK:ssa kompensaatiosta ja miten se kompensaatio ja näin se kompensoidaan aina kun tulee. Niin miten meillä nyt sitten kompensoidaan tämä hehtaarituki, mikä tässä on nyt putonnut oikein radikaalisesti loppupeleissä kasviviljelytilalla. Onko se sitten koko Suomessa tai muuten, tai onko se täällä Etelä-Suomessa vaan, mutta itse ainakin olen kohdannut sen, ja nyt puhelin soi edelleen, vaikka en ole MTK:ssa ollut paljon tekemisissä enää, ja ihmetellään tosi kovin, että kummot nämä asiat nyt sitten oikeastaan meni. Ja sitten toi, että nyt tippuisi vielä tämä kasvipeitteellisyys, se oli niin kuin edellisellä kaudella, se oli erittäin hyvä näillä, ketkä otti sen 80% tai pystyisi 80% kasvipeitteellisyydellä, ja sieltä se tippui radikaalisesti tähän 50, ja nyt se sitten kuulemma tippuu 40, ja milloin tämä esimerkiksi päätettiin tämä asia, että se heinille, niin kuin tuotantoheinille maksetaan, kun meillä on, niin kuin jos kuuntelit itseäsi, niin tässä niin kuin yritetään niin kuin lisätä aina näitä tukia vastikkeellisemmaksi. Niin miten nauta- ja maitotiloilla se vastikkeellisuus nousee siitä, että sinne maksetaan heinille se tuki. Ja sen takia meillä nyt sit tippuu tuki sinne se 10 verran. Ja se 10 on vaan aika iso raha loppupeleissä täällä Varsinais-Suomessa etenkin ja Etelä-Suomessa yleensäkin ja kasviviljelytiloilla koko maassa. Ne tulot on vaan aika pienet näiden kustannusten ja korkojen nousujen ja sit saatavien hintojen vuoksi. Tämä nyt ihmetyttää ja on aina ihmetyttänyt, että näin täällä MTK:ssa aina toimitaan, mutta kyllä mä seuraavaksi, että kun jotain rahoja on jaossa, niin joskus olisi kasviviljelytilatkin siinä mukaan. Tämä on se mun viesti tähän tilanteeseen. Kiitos. Jos mä nyt vastaan, että jos aloittaisin siitä, että en haluaisi lähteä niin kuin eri puraa niin kuin, tai vastakkainasettelua tekemään kotieläintilat versus kasviviljelytilat. Eli kaikki nämä muutokset, mitä mä tässä äsken kerroin, niin nehän koskee samalla tavalla myös kotieläintiloja. Eli niille tapahtuu ihan samat muutokset, plus sitten se 60 € sitä luonnonhaittakorvauksen kotieläinkorotusta poistui. Ja siitä niin kuin sanoin, että se oli niin kuin 50 miljoonaa, mitä sitä on maksettu, niin siitä nyt käytännössä niin kuin 20 miljoonaa kompensoitiin sitten sen kansallisen tuen korotuksen myötä. Eli ei siellä niin kuin täyttä kompensaatiota ollut, plus sitten luomukotieläintiloillahan se oli vielä niin kuin tiukempi, eli siellähän oli aiemmin, pystyi ilmoittamaan yhtä eläinyksikköä kohden yli 3 hehtaaria.
peltoa tai hakemaan sille sen kotieläinpuolen korotuksen, niin se muuttui 2 hehtaariin se enimmäismäärä, eli sieltä lähti niin kuin yli 1/3 siitä niin kuin kotieläintuen piiristä niin kuin pahimmillaan, tai sen korotuksen piiristä pahimmillaan pois. Eli tämä muutos koskee niin kuin kaikkia tiloja, mitä tämän vihreän arkkitehtuurin kautta tulee, plus sitten vielä, että sen verran ehkä puolustaisin kotieläintiloja, että niillä ei niin kuin mahdollisuutta ole juuri sitä pellon käyttöä muuttaa, että kun niiden on tuotettava kuitenkin se eläinten tarvitsema rehu, että on se sitten on kyse naudoista tai yksimahasista. Sen kasvipeitteisyyden osalta niin ne nurmet on aiemminkin mennyt samalla tavalla, eli siinä ei tässä ohjelmakauden vaihteessa niin kuin tullut muutosta. Et sitten se käytännössä siitä pitäisi varmaan sitten blokata kaikki nurmet niin kuin pois. Et jos ajatellaan sitä, että se niin kuin että se ei niin kuin täytä sitä kasvipeitteisyyden niin kuin ehtoja. Et se kasvipeitteisyyteen tuli pinta-alaan mukaan sen takia, että sinne tuli tämä niin sanottu hömppä. Eli siellä on niitä maisemapeltoja, se 40 000 hehtaaria, siellä on 200 000 hehtaaria, erilaisia kesantoja ja niin edelleen. Eli ne on se, mikä sitä niin kuin kasvipeitteisyystuen niin kuin yksikkö tukee toi käytännössä alaspäin. Eli sitä kautta tapahtui se niin kuin pinta-alan lisäys kasvipeitteisyydessä edelliseen ohjelmakauteen verran. Hyvä. Tuossa varmaan ehkä voisi todeta itsekin näin, että tuossa Ari-Pekka kyllä aika lailla tiivisti sen, mitkä ne tunnot täällä nyt on Varsinais-Suomessa ollut tässä kevään aikana kasvitiloilla. Että se oikeastaan niin kuin varmaan oli se ydin justiinsa, että minkä takia me istutaan tässäkin, että tuntuu, että ne tukitasot vaan ne on hävinnyt johonkin ja ei oikein tiedetä, että mihin ne on lähtenyt. On semmoista, ja tavallaan se, että aina Etelä-Suomen peltokasvitilat tai kasvinviljelytilat, ne on niin kuin häviäjän roolissa kansallisissa ratkaisuissa, niin se nyt on lähinnä se tunto, mikä täällä on, ja Ari-Pekka sen tuossa niin kuin erittäin hyvin sanotti. Että en lähde sitä enempää, mutta toistan sen nyt kuitenkin tässä näin vielä, että mikä tässä pinnalla on ollut kevään aikana. Nyt olisi hyvä hetki nostaa lisää käsiä pystyyn. Pyhärannan Mikko on jatkanut, hän on tuonne chattipuolelle laittanut, että siirtäisi sen puolesta sitten oikeastaan Terhille taas tässä kohtaa lyhyesti. Mitä sä Terhi nostaisit sieltä? Ole hyvä. Joo, kiitos. Täällä on ehkä enemmän tämmöinen toteamuksellinen tämä, että siipikarjatuotanto kokonaisuudessaan saa eläinten hyvinvointikorvauksesta 5 miljoonaa vuodessa ja koko potti on kuitenkin se yli 70 miljoonaa euroa. Tämä on ehkä enemmän tämmöinen toteamuksellinen eikä ehkä niinkään kysymys. Noihin pidempiin kysymyksiin varmaan haetaan sitten vastaukset sinne kotisivuille. Ne tosissaan tulee sinne, tuolla oli linkki ja laitan sen vielä uudestaan chattiin, että mistä sitten vastauksia tulee. Nämä on ehkä vähän pitkiä vastata nyt. Voisin ehkä tuohon emolehmäpalkkioon kompensoida, kun käydä läpi, että siellähän myös sitten jäi, se ei ole niin kuin yksi yhteen se palkkiotaso, että siellähän jäi sitten emolehmähiehotuen ulkopuolelle. Eli aiemmin maksettiin kaikille emolehmähiehoille sama tuki kuin emolehmille, ja nyt tämä nykyinen tuki maksetaan vain pelkästään poikineille emolehmille. Eli siellä eläinmäärä, jolle se maksetaan, on viime vuodelta niin kuin selvästi pienempi, mutta ja tietysti se on nyt sitten, että mihin vuoteen vertaa, että jos vertaa vaikka vuoteen 2022, niin ne sai käytännössä niin kuin luonnonhaittakorvauksen kotieläinkorotuksen poistumista täyden kompensaation etelässä, mutta pohjoisessa on jo tilanne toinen, mutta sitten jos vertaa vuoteen 2015, niin se emolehmäpalkkio oli etelässä sitten selvästi suurempi kuin mitä se oli 2022, eli siellä on vähän vaikeus, että mihin vertaa, mutta enemmän se tilanne on ehkä siellä kotieläinsektoreiden sisään, että sitä on käyty meillä johtokunnassakin pitkät keskustelut siitä, koska käytännössähän se yhdistetyssä lehmäpalkkiossa se kompensaatio meni sinne emolehmille ja
maitopuolelle sieltä tuli sitten usein. Käytännössä niin kuin luvattu kompensaatio jäi murto-osaan siitä, mitä niin kuin se 50% olisi ollut. Eli täällä on kotieläinsektoreittenkin sisäistä niin kuin ristivetoa ollut tässä uudistuksessa. Selvä. Alkaisiko olemaan nyt sitten sillä tavoin, että uusia käsiä ei nouse ja kiitämme Juhaa tässä kohtaa. Onko sinulla mahdollisuus, Juha, jäädä tänne maksimissaan tunnin verran tässä vielä olla, mutta onko sinulla mahdollisuus jäädä kuulolle tässä vielä? Joo, kyllä mä voin jäädä kuulolle. Niin jos nousee jotain vielä, niin mukava juttu ja kiva ja kiitos siitä, jos ennätät olla tässä vielä. Niin kiitos hyvästä alustuksesta ja herättää paljon kysymyksiä ja toivottavasti saatiin edes hiukan vastauksia, mutta niinhän se on aina, että hyvä alustus herättää enemmän lisäkysymyksiä kuin antaa vastauksia. Varmaan ehkä taas tämä vahvisti tämän perinteen. Selvä, mutta sitten siirrytään ohjelmassa eteenpäin ja siellä on Nummilan Ulla seuraavaksi, Liedon maaseututoimen maaseutupäällikkö, ja täällä on otsikossa sinun laitettu sääolosuhteiden tuomat muutostarpeet ja tukihaku 2024. Taisin itse oli vähän ehkä hätäinen tuossa aloituspuheenvuorossa, että ruvetaan tukihakemuksia huoltamaan ja muutoksia tekemään, mutta saataisiin tietysti ensin kaikki hakemuksitkin sisälle. Mutta näillä johdantosanoilla ole hyvä, Ulla. Kiitoksia. Miltäs näyttää? Näkyy ja kuuluuko? Sekä että Kaikki näkyy kunnossa. ja kuuluu. Kaikki kunnossa, ok. Kiitoksia. Eli tulen Liedon maaseutupalveluista ja maaseutupalveluthan on tällainen kuntien yhteistoiminta-alue ja meillä on Liedossa 11 kuntaa, jonka alueella toimitaan Mynämäestä näiden suurkaupunkien läpi Koskelle asti ja näitä yhteistoiminta-alueitahan on Varsinais-Suomessa 6 kappaletta. Ja ihan Liedon suulla tässä puhellaan, mutta samat asiat on koko Varsinais-Suomessa ajankohtaisia. Tiistaina on viimeinen päivä jättää peltotukihakemus ja noin 70% Varsinais-Suomessa on tämän hakemuksen tässä vaiheessa jättänyt, että aika monella se on ainakin vielä sit palauttamatta. Niin kuin ihan normaalia on, että viime hetkellä niitä sitten vielä tulee. En kyllä sitä tiistaita suosittele kenellekään, että on näitä ukonilmoja ja muita itsestä riippumattomia syitä, että ei kannattaisi sinne viimeiseen päivään jättää. Ja sitten kehotan käymään oman kunnan tai toisen YTA-alueen noilla nettisivuilla. Niissä on paljon hyvää tietoa ja linkkejä. Jos Ruokaviraston sivuilta ei heti löydä, niin hyvät linkit saattaa löytyä sieltä maaseutupalveluiden nettisivuilta ja sitten Liedon ja Vehmaan maaseutupalveluilla on hyvin aktiiviset nuo Facebook-sivut, että sieltä saa myös hyviä tukivinkkejä aina, jos käyttää Facebookia, niin suosittelen seuraamaan, vaikkei juuri sillä alueella olisikaan. Hyvin haastavaa on se, että miten kaikki ohjeet ja ehdot löytyvät. Ruokaviraston sivulta ne löytyvät, kunhan osaa etsiä oikeasta paikasta ja oikeasta kohdasta. Sieltä kun löytää tällaisen kohdan, mistä on hakuoppaat ja ohjeet viljelijöille, niin siellä on kuvilla oikein merkitty 4 tuollaista linkkiä, mitä suosittelen. Eli peltotukien hakuopas ja sitten sama eläintuille. Ja sitten yksi tärkeimmistä on tämä ehdollisuuden opas, mikä on niin kuin erillinen opas kaikesta perusehdoista, mitä näihin peltotukiin ja eläintukiin liittyy.
Ja sitten on hyvä linkki tässä tukihaun aikaan on nämä vipupalvelun käyttöohjeet. Siellä on lyhyitä 2 minuutin videoita esimerkiksi lohkojaoista tai muista tällaisista, mitä harvoin joutuu ehkä tekemään, niin video katsomalla asia selkeytyy huomattavasti ja saa ne asiat tehtyä. Myöskin sitten semmoisia pitempiä kirjallisia ohjeita on siellä, että niistä on apua. Sitten on tämä maaseutu.fi kautta Varsinais-Suomi. Siellähän on kaikki Varsinais-Suomen koulutukset, on tallenteet ja materiaalit löydettävissä. Että ne on nyt koottu viime vuodesta alkaen tänne yhteen paikkaan. No sitten mennään itse sille peltotukihakemuksen tekemiseen vähän tässä muistuttelen tällaisista asioista, mistä viljelijät on niin kuin eniten soittanut ja mitä ollaan siellä huomattu, että hakemuksissa on niin kuin asioita, joita ei välttämättä ole sitten huomattu ihan, miten ne nykyisin on. Ja kaikillahan menee vielä sekaisin se, että mitä oli viime kaudella ja mitä oli edellisellä kaudella ja miten se on nyt, niin pitäisi vanhat pystyä unohtamaan ja saada nämä uudet ehdot niin kuin käytäntöön. Eli nykyisinhän voi vaikka siihen vehnäkasvulohkolle niin kuulua kaikenlaisia monimuotoisuus- ja suojakaistoja ja esimerkiksi viljelyteknisiä päisteitä sokerijuurikkaalla tai sitten puutarhakasvien hoitokäytäviä, niin nämä kaikki voi olla siinä kasvulohkon alassa, että niitä ei tarvitse erikseen piirtää. Ja sitten myöskin nykyään ei tarvitse lohkoa jakaa, jos siellä on pientareineen alle 3 metrin ojaa. Ja sitten samaten tällaiset 1 vuoden korkeintaan olevat ojien kaivuumaat voi olla kasvulohkolla säilörehupaaleja, jotka siis on kuitenkin menossa vielä ruuaksi, että ei niin kuin vuosikertatavaraa, rehuaumat ja lantapatterit, kunhan ne ei ole niitä pysyviä varastopaikkoja. Ja myöskin sitten sääolojen vuoksi orastumaton kasvusto, tällaiset talvituhot, niin ne voi olla siellä kasvulohkolla ja voi ilmoittaa sen kylvetyn kasvin mukaan. Palataan vielä tähän aiheeseen. Ja sitten nyt voi ilmoittaa avo- tai sänkikesantona sellaiset alat, joita ei ole pystynyt kylvämään tai sitten peruskunnostetaan. Tätä tilapäisesti viljelemätöntä alaa ei enää ilmoiteta, ei voi ilmoittaa enää ollenkaan. Ja sitten tämä viljelemätön kasvikoodi siellä on nyt tukihakuaikana, mutta sitä saisi käyttää vaan sitten muutosaikana. Eli viljelemättömät alat hoidetaan rajakorjauksilla tai koko lohkon maatalouskäytöstä poistolla. Ruokavirasto on tehnyt tämmöisiä useita listoja oikean kasvikoodin valintaan ja se onkin siinä tukihakemuksessa tosi tarkkaa, että minkä kasvikoodin sieltä valitsee, niin sen mukaan sitten niitä tukia tulee. Et näistä tulee kyllä helposti virheitä, kun etsii sitä oikeaa koodia. Vaikka ihan suomea onkin, mutta niitä on niin paljon, niitä eri kasvivaihtoehtoja ja seoksia. Eli ne kasvilistat sieltä Ruokaviraston sivulta kannattaa etsiä. Ja sitten on yksi lista myöskin, mistä löytää ne, missä on ne kasvit lueteltu ja mitä tukia sitten niille maksetaan. No, tähän nostin muutaman vertailun näistä kasvikoodeista. Eli nyt hyvin suosittu on sitten tietysti nämä monimuotoisuuskasvit ja niistä erityisesti tämä pölyttäjä- ja maisevakasvit
ja sitten riista. Ja niillä on tarkat siemenvaatimukset, mitä niissä saa olla ja mitä niissä ei saa olla. Ja sitten verrattuna tuohon tuossa oikealla on sitten toi 1-vuotinen kylvetty seoskasvusto, niin se ei sitten saa tätä 300 € ekojärjestelmätukea, mutta se on vaihtoehto sellaisille riista- ja maisemakasveille, jossa ei ole sitten näitä niin tarkkoja ehtoja, että milloin saa päättää ja milloin saa kasvinsuojeluaineita käyttää, eikä niitä siemenvaatimuksia ole sitten. Mutta tuki on sitten sen 270 tai 300 € pienempi. Ja nyt on enää sitten 3 vaihtoehtoa kesannoiksi, eli avokesanto, sänkikesanto tai viherkesanto. Ja nyt muutosta on se, että viherkesannon pitää olla sitten nämä nurmi- ja niittykasveilla kylvetty, että ei enää riistakasveja voi ilmoittaa viherkesantona esimerkiksi. Ja sitten nostin tuohon vielä noita nurmia. Niitä on paljon erilaisia ja niissä on eri tuet ja eri ehdot, eri päivämäärät ja eri säilyttämisajat. Ja sitten mitä valitsee, niin ne täytyy sitten itselle niin kuin selvittää, että mitkä ne päivämäärät on. Ja nehän ei tietenkään ole samat päivämäärät kuin naapurin nurmilla. Et se on tässä tosi haastavaa, että kun keskustellaan, niin menee aivan sekaisin, että mitä niille nyt sit pitäisi tehdä ja milloin. Nyt kun tehdään tarkastelua ilmakuvien perusteella ja sitten on tätä uutta satelliittiseurantaa, niin on huomattu, että nämä tällaiset viljelemättömät alueet tulee kyllä sieltä esiin. Tässä oli just toukokuussa tällainen ristiintarkastus ilmakuvien perusteella, johon sitten pääsi sellaisia lohkoja tarkasteluun, joissa oli havaittu ehkä viljelemätöntä tai hoitamatonta alueita. Ja kun se tapahtuu toukokuussa, niin se tarkoitti sitä, että kun ruvettiin maksamaan näitä viime vuoden loppumaksuja, niin sitten nämä on valvonnan takia sitten maksukiellossa niin kauan kuin se alue on käyty tarkastamassa ja hyväksytty ja tallennettu tai hylätty ja tallennettu ja tarkastettu, että se myöskin sitä maksuaikataulua sitten nämä venyttää ja tulee sitä valvontaa ja tulee myöskin takautuvasti sitä seuraamusta, jos on pitkään ollut pois viljelykäytöstä tai ei ole koskaan viljeltykään. Monasti nämä voi olla sellaisia, että viljelijä ei ole huomannutkaan, että lohkolla on tällaista viljelemätöntä alaa siellä lohkon rajojen sisäpuolella. Ei ole katsottu niitä ilmakuvia niin tarkkaan. Mutta on niitä tahallisiakin sitten, että ei ole vielä ihan raiviot siinä kunnossa, että niitä voisi ilmoittaa. Eli lohkon pitää olla viljelykelpoinen silloin, kun siitä hakee tukea. Ja minä itse olisin sitä mieltä, että kaikki kasvi- ja perunamaat kannattaa tässä kohtaa rajata sieltä perus- ja kasvulohkoilta pois, varsinkin jos ne on samassa paikassa vuodesta toiseen. Et selviää tässä peltotukihaulla helpommalla, kun ei tarvitse niitä piirellä. Ja sitten ehdottomasti sitten tuossa syysilmoitusta tehdessä, kun se pitäisi osata piirtää sinne samaan paikkaan, niin koska se ei käy sit kasvipeitteiseksi alaksi, niin se helpottaa siinäkin ja niistähän ei kuitenkaan tukia saa. Eli jos koko peruslohko ei täytä niin kuin maatalousmaan edellytyksiä ja haluaa poistaa sen maatalouskäytöstä, niin siellä lohkolistauksen alla on semmoinen painike kuin poista lohko maatalouskäytöstä.
niin sillä saa koko peruslohkon pois. Ja jos osa lohkosta sen haluaa poistaa maatalousmaasta, niin siellä on, kun kartan avaa isoksi, niin on tällaiset rajakorjaustyökalut ja pystyy ihan rajaa siirtämällä poistamaan lohkosta aluetta. Ja jos nyt vaikka sen kasvimaan tai jonkun tukkikasan, mikä on nyt pellolla, niin haluaa poistaa rajakorjauksella, niin jos se ensi vuonna on taas vaikka viljaviljelyssä se kohta, niin sen voi rajakorjauksella ottaa takaisin siihen lohkon alaan ja se saa ne samat oikeudet kuin aikaisemminkin on ollut ja koko lohkolla. Et suositellaan, että ne kaikki lohkojen ilmakuvat käydään tukihaossa myöskin läpi. Mitä sitten, jos kasvusto on tuhoutunut? Talvi vei syysviljoja ja nyt on kaiken maailman ukkoskuuroja kovia. Mitä jos kasvusto tuhoutuu? No jos sen on kylvänyt asianmukaisesti, niin voi perustaa kasvuston uudelleenkin, jos tulee kylvö vielä mahdolliseksi, mutta ei ole pakko. Halutessaan varmistaakseen asioita, niin voi ottaa siitä myöskin vipumobiililla kuvan siitä asiasta ja dokumentoida tapahtumia, eli vaikka ottaa ylös, että minkälainen sademäärä on ollut sillä viikolla ja siitä tuhoutumisesta ei tarvitse meille ilmoittaa, ei mihinkään. Jos siellä sitten myöhemmin kasvaa rikkakasveja paljon, niin niistä pitää sitten huolehtia, että niitä hoitaa pois. Ja sitten se ilmoittaminen peltotukihakemuksella, niin nyt esimerkiksi nämä syyskasvien talvituhoalat voidaan hyväksyä kylvetyn kasvin mukaan nyt peltotukihakemuksellakin. Mutta jos perustaa kasvuston uudelleen, niin sitten ilmoitetaan siinä peltotukihakemuksella se kasvi, mikä sinne nyt on sit viimeksi kylvetty 36. mennessä. Ja sitten paikkakylvöjä tietysti tehdään, niin tässä nykyajassa niin ilmoitetaan sit se kasvi koko lohkolle, mitä siinä on enemmän siinä lohkolla. Et ei tarvi paikkakylvöjä piirrellä. No sitten yksi kohta, missä saa olla tarkkana hakemuksella, mistä selviää asioita, että onko hakenut oikein, niin ensinhän siellä hakemuksella täytetään ne peruslohkojen tiedot ja kasvulohkojen tiedot. Sitten valitaan tuet. Ja valitaan tuet ja sekin on aika paljon helpompaa tänä vuonna kuin viime vuonna, koska nyt voit pistää mikin kiinni. Joo, eli vipupalvelu tai vipuneuvoja huomauttaa niistä tuista, mitä pystyy sit saamaan, etkä ole huomannut hakea. Eli esimerkiksi viime vuonna oli tosi paljon sitä uudelleenjakotulotukea hakematta. Niin nyt tänä vuonna vipupalvelu siitä huomauttaa ja ollaan huomattu, että sitä ei nyt tänä vuonna niin paljon puutu. Puuttuu kuitenkin muutamilta, koska johan sen nyt nimikin sanoo, että onpa tosi hankala tuki. Sitä se ei ole, kaikkien kannattaa sitä hakea. Mutta sitten kun on valinnut ne oikeat tukirastit, niin sen alla näkyy sitten ne toimenpiteet, mitä siinä samalla kun niitä tukia rastitteli, niin haki. Eli ekojärjestelmätuessa ja ympäristösitoumuksissa on toimenpiteitä, joita pitää valita, jotta niistä saa sitten rahaa myöhemmin.
Ja esimerkiksi nyt tämä talviaikainen kasvipeite, mikä viime vuonna jäi monelta valitsematta tässä peltotukihakemuksella keväällä, niin tämä on yksi sellainen, mitä kaikki voivat hakea. Siinä ei vielä sitten tässä keväällä sitoudu yhtään mihinkään, että ne päätetään sitten ne kasvipeitteisyt alat sitten syksyllä, kun tehdään sitä syysilmoitusta, mutta tämä pitää täällä keväällä jo sitten valita. Toinen sellainen, mikä pitää sitten valita jo keväällä, on ympäristösitoumuksessa kiertotalouden edistäminen, eli se on se lannan vastaanotto toimenpide, niin se pitää jo tässä keväällä valita ja sitten vasta syysilmoituksella ilmoitetaan, jos on lantaa levitetty. Ja sitten tästä samasta paikasta näkyy näiden toimenpiteiden ala, mitä sieltä hakemukset löytyy. Ja sitä hehtaarimäärää kannattaa päässään miettiä, että onko se nyt oikein, mitä ajattelinkin. Ja sitten myöskin tässä on tämmöinen ponnahdusikkuna, tulee tästä näytä kasvulohkot kohdasta. Että se kannattaa katsoa, että sieltä tulee listaus, missä on kaikki ne kasvit, tai kaikki ne kasvulohkot, joita ajattelikin tähän toimenpiteeseensä saavansa. Joo, eli nämä ehdollisuus, eli perusvaatimukset, jotka on viljelijätukien ehtona, niin näähän on koottu sinne ehdollisuuden oppaaksi, ja se olisi syytä niin kuin joka vuosi kerrata, että mitä kaikkea siellä on, ja vähän se päivittyykin joka vuosi. Eli siellä on sellaiset asiat, mitkä ei kuulu niin kuin tukiin, mutta niitä on noudatettava. Eli siellä on tuottamaton ala, vähimmäismaanpeite, viljelykierto, kesantojen hoito ja tällaiset asiat ja paljon muuta. Tämä tuottamaton ala aiheuttaa harmaita hiuksia joka vuosi ja sehän muuttuu näköjään joka vuosi. Eli lähtökohta on se, että vähintään 4% maatilan peltoalasta on tällaista tuottamatonta kesantoa joka vuosi. No, viime vuonna oli poikkeus ja nyt tänä vuonna on poikkeus, mutta poikkeus on erilainen tänä vuonna kuin viime vuonna. Eli tänä vuonna tuottamattomaan alaan kelpaavat kesannot, typensitojakasvit ja välikasvit. Tänä vuonna kesantolohkoja ei saa mennä korjaamaan eikä laiduntamaan ennen elokuun loppua. Tämä on yksi iso haaste, koska tästä on niin kuin monta tarinaa liikkuu, että saako vai eikö saa korjata, mutta ei saa korjata satoa sieltä kesantolohkolta, joka on tuottamattomaan alaan ilmoitettu. Eikä saa myöskään sit käyttää kasvinsuojeluaineita. No, nämä välikasvit on varmastikin monelle nyt sit ratkaisu. Tämähän on tullut monelle sillä tavalla nyt tämä tuottamaton ala siinä hakemusta tehdessä, kun kaikki on kylvetty ja täytetään hakemusta, niin sitten huomataan, että ei sitä vilja-alaa voikaan enää tänä vuonna ilmoittaa tähän tuottamattomaan alaan, niin sitten ollaan vähän niin kuin menossa jo niitä kylvöjä muokkaamaan sieltä ylös, mutta sitä ei kannata tehdä, vaan tsekata tämä välikasvimahdollisuus. Ja siis tämä ensimmäinen vaihtoehto on nämä typensitojakasvit. Jos niitä on, niin niitä voi ilmoittaa tuottamattomaan alaan, mutta pitää huomata, että sielläkin on kasvinsuojeluaineiden käyttö sitten kielletty ja aikarajat. Eli siihen kelpaa herneet ja härkäpavut ja mailaset ja tällaiset kasvit. Mutta sitten tämä välikasvi tähän tuottamattomaan alaan, niin siinä kun sen valitsee, niin välikasvin ja pääkasvin sadon saa korjata. Välikasvi pitää kylvää nyt
nyt pääkasvin kanssa tai sitten viimeistään vaikka sen viljanpuinnin jälkeen, viimeistään elokuun loppuun mennessä. Sitten se pitää säilyttää kasvipeitteisenä sinne lokakuun loppuun asti. Saa käyttää kasvinsuojeluaineita ennen välikasvin kylvöä. Ja lannoituksen voi tehdä sen pääkasvin mukaan. Eli tämä voi olla hyvä vaihtoehto, jos nyt ei ole tuottamatonta alaa sitten kesannoksi tai kesantoa ollenkaan tilalla tai sitten haluaisi sen kesannon sadon korjata, niin tätä tuottamattoman alan alaa voi vielä siirtää nyt hakuaikana tai silloin hakemuksen muutosaikana. Voi siirtää toisille lohkoille. Kunhan sitä tuottamatonta alaa siellä on nyt siellä hakuaikana kuitenkin se 4%, niin sit sitä voi vaihdella myöhemmin, jos haluaa sitä kesantoa esimerkiksi käyttää. Ja tosiaan sitten on hakuajan jälkeen tämä hakemuksen huoltomahdollisuus, eli peltotukihakemusta voi muuttaa sinne syksyyn asti. Eli tiistaina viimeinen päivämäärä ja sitten sen jälkeen voi muuttaa tosi paljon asioita sinne lokakuun alkuun asti. Kuitenkin se hakemus kannattaa aina tehdä huolellisesti ja mahdollisimman oikein. Ja muutosaikana viime vuonna sieltä hakemuksella ei valitettavasti nähnyt kaikkea, mitä oli hakemuksella esimerkiksi hakurasteja tehnyt tai toimenpiteitä valinnut, mutta nyt on luvattu, että nyt muutosaikana se hakemus näyttää samanlaiselta kuin nyt hakuaikana. Luotetaan tähän. Ja siellä pystyy muuttamaan kaikkea, mitä pystyy muuttamaan. Eli kokeilemalla huomaa sitten, että jos ei pysty muuttamaan. Et lähinnä ne on niitä, ettei pysty uusia lohkoja enää sitten lisäämään hakemukselle tai tekemään lohkojakoja tai muita tällaisia lohkoasioita. Ja kasveja voi muuttaa ja sitten tosiaan jos on jossain taajaman lähellä peltoa, niin joskus aina saattaa tulla tilanne, että siellä on pelto asfaltoitu, niin sellaisen asian voi sitten muutosaikana käydä siellä hakemuksella muuttamassa se alue sitten viljelemättömäksi. Ja sitten tosiaan heinäkuussa ja elokuussa tulee niitä selvityspyyntöjä taas satelliittiseurannasta, niin siinäkin kohtaa ne on ensin sellaisia muistutuksia, että muistathan, että on esimerkiksi niitto suoritettava tälle lohkolle, niin jos siinä kohtaa havaitsee, että on väärän kasvin ilmoittanut, niin se on ihan mahdollista mennä muuttamaan sitä hakemusta. Ja sitten on esimerkiksi sellainen, että nykyisin hallintaa tarkistetaan vuosittain. Me saadaan semmoiset pitkät listat lohkoista, joiden hallinta meidän pitää tarkistaa. Ja niistä, jos ne on vuokralohkoja, niin kysytään vuokrasopimusta. Ja nämä on aika retuperällä monellakin nämä peruslohkon hallinta. Eli siellä saattaa olla vuokrattu lohko merkitty omistukseen. Se on saattanut jossain muutoksessa vaihtua itsestään suurin piirtein sinne, että ei se ole aina tahalteen tehty väärin ilmoitus, vaan niitä on monesta syystä siellä väärin ja sitä tässä kevään hakemusta tehdessä ei välttämättä ehdi niin ihan joka kohtaan panostaa, niin tässä muutosvaiheessa voi vaikka käydä ne lohkot vielä läpi, että ne on niin kuin hallintatiedot kunnossa ja vuokranantajan koko nimi siellä ilmoitettu. Niin
semmoisia asioita voi sitten tehdä juhannuksen jälkeenkin esimerkiksi. Huoltaa sitä hakemusta. Joo. Näistä asioista halusin muistuttaa, eli muistakaa se talviaikaisen kasvipeitteen rasti ja kiertotalouden edistämisen rasti, ne ei velvoita mihinkään. Lukekaa sen vipuneuvojan huomautukset ja siellä on myöskin ne apua antavat laskurit, eli täyttyykö tuottamaton ala ja viljelykierto, onko ne kunnossa. Ja se vipuneuvoja on sellainen, että siinä yläosassa on huomautuksia, mutta siinä kohtaa saattaa olla, että ei ole huomautuksia, mutta sitten siellä saattaa olla kuitenkin alempana vielä huomautuksia, että kannattaa se sivu rullata sinne alas asti, että varmistuu näistä laskelmista ja ettei sieltä sitten löydy vielä joku huomautus sieltä alempaa. Ja sitten tämä, että niitä säilytyspäivämääriä ja muita päivämääriä on valtavasti. Että kannattaa ne omat valinnat tarkastaa ja pistää ehkä vähän ylös. Ja näistä päivämääristä sitten tulee muistuttamaan myöskin ne satelliittiseurannan kuvapyynnöt, että ne on myös niin kuin tarkoitettu avuksi, että muistaa niitä päivämääriä. Tällaisia asioita oli minulla mielessä. Täällä on jotain kysymyksiä tullut. Kiitoksia Ulla. Mä luulen, että tämä oli just sitä oikeastaan, mitä oli tilauksessakin. Ja täällä nyt ei ole käsiä pystyssä, niin puheenjohtajalla on tässä ainakin yksi kysymys ja yksi kommentti. Ja sitten varmaan sen jälkeen siirretään Terhille ja hän niitä chattikysymyksiä sieltä sitten. En malta olla toteamatta, kun puhutaan tuottamattomasta alasta ja siihen liittyvistä vaatimuksista. Tuossa aikaisemmassa ammatissa niin yritin Varsinais-Suomella junailla tavallaan tämmöisiä tietynlaisia kipurahoja, kun on tämmöinen ylimääräinen rasite tulee Varsinais-Suomelle ja Ahvenanmaalle ja Uudellemaalle, niin sitä pitäisi jollain tavalla kompensoida korkeammalla tukitasolla jossain kohtaa, mutta eipä ottanut oikein tuulta purjeisiin siis tämä ajatus. Sitten toinen vähän ehkä tämmöinen huumoripitoinen kommentti, että joskus niin tulee semmoisia tahattomia timantteja, ja se nyt pääsi Ullalta se tahaton timantti täällä, ja tämä liittyy tätä vipupalvelu tukihakemuksen huoltamisessa, että voit kokeilla, mitä voit muuttaa, ja tähän on just sitä, mitä minä teen kaikissa tukijärjestelmissä, erilaisissa sovelluksissa, että minä vaan rämplään ja kokeilen, että mitä voi ja pystyy muuttaa, mutta pitää olla varovainen tosiaan, ettei lähde tahattomasti muuttelemaan liian paljon, mutta tämä lämmitti minun mieltäni ainakin erittäin paljon, kiitos siitä. Eli ne taisi olla nyt molemmat vähän semmoisia, Juha ehkä voi myöhemmin näihin Varsinais-Suomen kipurauhoihin kommentoida halutessaan, että tätä ihan vakavissa, niin ajattelin, että tämä on niin kuin rasite varsinaissuomalaisille viljelijöille, että pitäisikö tätä jollain tavalla sitten, mutta no se hautautui siihen sitten, että haluttiin tukijärjestelmästä samaa hiukan yksinkertaistaa, no tämä on vähän lainausmerkeissä yksinkertaistaa, mutta kuitenkin, niin siirtäisin tässä kohtaa nyt sitten takaisin Terhille. Mites Terhi? Kommentoin tähän väliin. Selvä, kommentoi suoraan, ole hyvä. Teen kanssa itse aina niin, että vaan teen ja kokeilen, että saako tätä hakattua toisenlaiseksi, mutta tässä on siis sitten erona tässä muutosajassa se, että kaikki kokeilut tallentuvat heti, kun olet tallentanut ne sinne, että ei tarvitse enää sitten lähettää sitä hakemusta. Että erittäin hyvä huomio ja täydennys. Se ero tähän tukihakuaikaan. Hyvä huomio. Sitten Terhille, ole hyvä. Kiitos. Chattikentästä muutama selkeä nosto, eli juurikkaan viljelytekniset paisteet, saako ne kylvää esimerkiksi nurmelle ja voiko tekninen paiste olla vaikka 12 metriä? Kyllä se voi olla 12 metriä, varmaan jossain pitää olla isompikin, kun ne koneet on jo niin
niin isoja jossain kulmassa. Nyt tuli paha kysymys. Voimme tarkentaa tämän myöskin sit sinne kysymys-vastauspalstalle. Tai sitten joku täällä on näitä kollegoita linjoilla, niin osaavat varmaan heti vastata tähän, ne voivat chattiin laittaa. Okei, sitten sinä aikana, kun katsotaan, jos tuonne tulee vastaus viranomaispuolelta, niin toinen kysymys. Lasketaanko 4% tuottamattomana alana ilmoitettu kesanto myös luonnonhoitopelto, kesanto, monimuotoisuusalojen 25% maksimimäärään? Ei lasketa. Eli voi olla se 25% näitä ja sitten ne tuottamattomat kesannot siihen päälle. Ja sitten viimeinen kysymys. Onko suojaviljaan perustettu nurmi-välikasvi, kunhan mainitut ehdot täyttyy? Kyllä, nurmen voi laittaa viljan välikasviksi. Selvä. Nyt ei ole Ullalle enempää kysymyksiä, mutta tuli nopeasti kommentti vielä Juhalle noista tukien pudotuksista. Mä kysyisin tässä vaiheessa, että mikäli ei ole nyt tulossa suoraan näihin tukihakuun liittyviä kysymyksiä, niin voidaan ehkä ottaa täältä ääneen nyt näitä muutamia nostoja. Eli tuossa aikaisemmassa vaiheessa tuolla Lappalaisen Juhalle toivotettiin, että voisi viedä vähän terveisiä sinne johtokunnalle. Ja sitten tuli kommentti kasvinviljelytilojen hehtaaritien tuen pudotuksesta. Nämä on varmaan sitten sellaisia enemmän myöhemmin tässäkin Teamsissa voidaan näihin paremmin pureutua, mutta nyt tuli vielä selvä tuohon välikasvikysymykseen, että voiko nyt välikasvinurmeksi ilmoitettu nurmikasvusto olla seuraavana vuonna satokasvi? Kyllä voi. Ja kyllä voi, joo. Saako tähän väliin huomauttaa, että onko siinä mitään hyötyä ilmoittaa sitä nurmea niin kuin välikasviksi, jos se on seuraavana vuonna joka tapauksessa nurmi? Meillä oli tässä puhe tästä tuottamattomasta alasta. Ja välikasvihan nyt kelpaa, on yksi, mikä voi pelastaa, että tilalla on tuottamatonta alaa, niin tähän se sopii oikein hyvin. Mutta sitten varmaan Juha mietti näitä viljelykiertoasioita, joissa myöskin välikasvilla voi pelastaa tai vaikuttaa viljelykiertoon, niin se on sitten toinen tarina. Ymmärsinkö oikein? Sitten on sellainen kysymys, että jos se käy tuottamattomaksi alaksi, niin se ei ole silloin viljelykierron osa. Tuli tänne kommenttina vielä. Ja sitten on taas ehkä kommentti enemmän, että näistä hallinnon ottamista peltokuvista, niin niitä toivottaisiin voitavan käyttää myös tuonne peltojakojen pohjaksi. On tullut Ullan kollegalta Eevalta täydennys. Viljelyteknisten päisteiden hoitokäytävien nurmipeitteisyyteen ei ole löytynyt heti estettä, mutta asia varmistetaan, niin tulee taas sinne kysymys-vastauspalstalle sitten. Nyt näyttää tällä hetkellä chat hiljaiselta. Mä laitan sinne muutaman linkin, eli mistä sitten löytää näitä kysymyksiä ja vastauksia vielä myöhemmin. Ja myöskin on ohjeistus vielä tuonne tukihakuoppaaseen ja myöskin sitten CAP-Saaristomeri-hankkeen ympäristötukioppaaseen. Mutta jatketaanko me, Harri, vielä sitten tässä tämä vapaampaa sanaa? Joo, mä voin kopata täältä takaisin. Ja nyt on tietysti hautukaa ja pohtikaa niitä hyviä kysymyksiä tässä kohtaa. Niihin ehtii vielä hetki tässä vielä olla niihin ehtii varmaan vastauksiakin saamaan. Mä kysyisin sellaista, että oikeastaan Ullalle osoitettu kysymys liittyy näihin maksatuksiin, että viime vuoden, tukivuoden 2023 viimeiset maksatukset on luvattu aloittaa ainakin Ruokaviraston sivuilla olevan tiedon mukaan 26.
mutta samanaikaisesti on tihkunut korviini, että noi hallinnolle on erinäisiä tarkisteita tiputettu niskaan, lähinnä nyt viittaan YTA-alueen hallinnon tiputettu tarkisteita tässä vielä ihan viime hetkellä niskaa kovasti paljon, eli niihin viime vuoden tukihakuun ja tukiehtoihin liittyen, ja samanaikaisesti tietysti vielä painaa päälle tietysti tämän vuoden tukihaku, että maksatukset varmasti toteutuu Varsinais-Suomessa niin kuin on ajateltukin, vai miten? Kyllä me saamme ne tekemällä tehtyä niin, että maksut alkavat 20. päivä. Kyllä, mutta en ole siis ihan väärässä, että aika paljon teillä on kädet täynnä työtä nyt sieltä tässä kohtaa. Että siellä on niitä eikös niitä tarkisteiksi nyt kuvat? Tai... Tarkisteita on tullut, Joo. Eli tässä on toukokuu ja kesäkuun alku tehty niin kuin pääasiassa näitä viime vuoden tukimaksuja ja siinä sivussa sitten tarkasteltu ja vastailtu näihin tämän vuoden tukihakukysymyksiin, että kyllä odotetaan juhannusta kyllä. Joo, tässä on varmaan nyt niin kuin tilanne tietysti se, että otetaan oppia myös tuosta uuden CAP-kauden ensimmäisestä vuodesta ja varmaan toivon mukaan viranomaiset kehittää niitä työprosesseja sitten varsinkin sitten samaaikaisesti, kun tuolla keskushallinnossa uhkaa noita leikkauksia, että tavallaan, että jos muistelee noita vanhoja, niin meillä on vähän ehkä Suomessa ollut tapana se, että me nostetaan aina, kun me CAP-kausi etenee, niin me nostetaan rimaa aina korkeammalle ja korkeammalle, me työllistetään itseämme näin, jos asian tällainen suoraviivaisesti ilmaiseen, niin nyt ehkä niin on hyvä miettiä sit sillä tavoin, että saadaan viljelijöille maksut ajallaan ja luvatun mukaisesti sitten tulevina vuosina ja näin poispäin. Joo, kyllä mä uskon kanssa, että nämä kaikki, mitä nyt on ollut niin kuin myöhässä tässä tämän viimeisen vuoden aikana, niin kyllä ne nyt sitten on aikaisemmin kaikki nyt sitten käytössä tästä eteenpäin. Eli kyllä tämä tästä paremmaksi muuttuu siltä osin, että esimerkiksi niitä ympin koulutuksia ja muita niin pystyy jo sitten syksyllä käymään, että kaikki ei mene sinne ensi kevään viime hetkille. Ja sen puolesta uskon, että kyllä ne maksutkin sieltä tulee ja meistä se ei ainakaan kiinni ole, että milloin ne maksetaan. Että meitä ei silloin lomauteta, kun maksuja maksellaan. Tämä on ilo kuulla ja ainahan meillä alueelliset ja paikalliset viranomaiset on mun mielestä hommansa hoitanut. Täällä Arja kysyy vielä, anteeksi Terhi, mä nappaan nyt tänne chattiin kanssa kiinni omatoimisesti. Ja Arja kysyy, että pääseekö viljelijä näkemään jostakin ne valvonnan satelliittikuvat, joita hänen pelloiltaan on otettu ja tarkastellaan. Osaatko sä Ulla tähän jotain sanoa? No en ole ekspertti tästä kohtaa, mutta siis olen nähnyt sitä satelliittikuvaa ja itse en ymmärrä siitä yhtään mitään, että siihen tarvitaan niinku tietokoneet, jotta siitä saadaan niinku irti se tulos. Satelliittikuvathan on julkisia ja netistä löydettävissä kyllä. Selvä homma. Olisiko tämä nyt sitten tässä, noi käsiä ei nouse ja keskustelukentässä ei ole uusia kysymyksiä. Selvä, eli totean tässä vaiheessa ensinnäkin erittäin suuri lämmin kiitos Juhalle ja Ullalle hyvistä alustuksista ja totean vielä uudelleen sen, mitä Ullan kohdalla totesin, että sitä saatiin mitä tilattiin ja itse olen ainakin tyytyväinen. Ja toistan nyt sen uudelleen se saman, että hyvä alustus on aina semmoinen, että se aiheuttaa entistä enemmän avoimia kysymyksiä, että vastauksia tulee, mutta uusia syntyy, että ainakin molempien alustajien kohdalla mun mielestä vastaaville ilmiö oli, että alustukset oli tosi hyviä, mutta aiheutti myös lisää kysymyksiä, että eihän tätä maailmaa tälläkään kertaa vielä valmiiksi saatu, mutta tästä jatketaan eteenpäin.
haluan kiittää itseni ja kollegojeni puolesta kaikki osallistujia ja toivotetaan kaikille hyvää kesää ja ennen kaikkea menestystä siellä peltopuolella. Vähän tuuristakin tätä välillä on, että onneksi nyt on vähän osattu sateita, paikoin jopa vähän liikaakin, mutta ehkä todetaan nyt kuitenkin niin, että onneksi on saatu yleensäkin sateita myös tänne lounaisimpaan Suomeen, että ihan ilman sateita ei olla kyllä pärjätty ollenkaan. Toivotan kaikille oikein hyvää kesää. Kiitos ja kuulemiin. Kiitos, moi. Kiitos.